Dominic Jones, onneksi olkoon. 18 vuoden poikien SM-kultaa. Ja ensimmäinen mitali ja mestaruus. Mites, miltä nyt tuntuu? No, onhan tämä tähän mennessä varmaan lyhyen elämäni hienoin päivä ja hyvältä tuntuu. Pelas tänään 4 alle, 68 lyöntiä. Miten tämä tällainen vire, niin mistä se löytyy? Se lähti ihan kavereiden tsemppaamisen kautta ja vanhempien tsemppaamiseen. Ja oli hyvä kädi ja sen asiasta pystyi pelaamaan hyvin. Mites toi Uuden tarinan kenttä? Istuuko silmää? Oli se ihan mukava kenttä, oli hauska pelata ja oli ihan, lyönti toimi ihan hyvin siellä. No mites nyt loppukausi? Onko uusia Suomen mestaruuksia luvassa vai mitä sulla on tavoitteena ja suunnitelmissa? Saa nähdä, jos sitten mestaruuksia haettaisiin sitten reikäpeli SM:stä uudestaan ja siellä sitten katsotaan uudestaan. All right, ei muuta kuin kiitoksia ja paljon onnea. Kiitos.